Eli Jenna Laukkanen, 21V, ja tuun Sotkamosta ja edustan Swimming Club Vuokattia ja päälajina on rintauinti. No, Hanna-Maria Seppälä, että se on ollut silloin kun mä olin ihan pikkutyttö, niin seurasin sen kaikkia kisoja ja fanitin kyllä ihan täysillä ja joskus saattoin sanoakin sen, että mä kyllä joku päivä haluan olla yhtä hyvä kuin Hanna-Maria. Ja se on ollut ehkä yksi motivaatio, minkä takia jaksanut treenatakin ja näin pitkälle varsinkin. Ja toinen mikä on, niin Michael Phelps tietenkin, ja vielä kun se teki tälleen comebackin näin kivasti Rioon, niin mikä mahtavampaa lähteä samoihin kisoihin. Ja no, mä oon aika monesti kertonut täällä medialle se, että mä en pienenä tykännyt yhtään hikoilla, että aina kun äiti tai iskä oli ehdottaa hiihtoa tai lenkkiä tai muuta tämmöistä niin kuin kuivalla maalla tapahtuvaa urheilua, niin mä aina valitin, että mä en halua lähteä, kun siinä tulee hiki, niin uinnissa ei sitten tuntenut sitä hikeä, niin ehkä se oli ehkä paras tapa sitten tehdä jotain liikuntaa. Jeesus patsas. Se on se juttu. Tämä on paha. En kyllä tiedä. Varmaan pitäisi sanoa, että menisi sillä aikuinen nainen linjalla, mutta mä en tunne olevani aikuinen nainen. Mä veikkaan, että mä vetäisin jonkun jotain JVG:tä tai jotain. Kyllä. Riskillä. Kyllä mä luulen, että se olisi se, että varsinkin kisatilanteessa, niin sitten mennään mieluummin riskillä, kun otetaan varman päälle. En todellakaan. Tuttu elementti ja siellä kyllä viihtyy niin kaiket päivät. Että ihanaa olla vessa.